Miten sinä teet? Hän tekee, me teemme, te teette, he tekevät. Minä teen, sinä teet, hän tekee, me teemme, te teette, he tekevät. Mutta koulussa tehdään muutakin, aina tekijää ei tiedetä. Ja jos ei opita passiivia, niin ollaan liemessä. Tee, sinä et tee, hän ei tee, me emme tee, te ette tee, he eivät tee. Minä en tee, sinä et tee, hän ei tee, me emme tee, te ette tee, he eivät tee. Mutta koulussa tehdään muutakin, aina tekijää ei tiedetä. Ja jos ei opita passiivia, niin ollaan liemessä. Teet, hän tekee, me teemme, te teette, he tekevät. Minä teen, sinä teet, hän tekee, me teemme, te teette, he tekevät. Minä teen, sinä teet, hän tekee, me teemme, te teette, he tekevät. Minä teen, sinä teet, hän tekee, me teemme, te teette, he tekevät.